Kysyimme kesän Big Wheelsissä tapahtumakävijöiden ensivaikutelmia Jyväskylän tulevasta Big Wheels The Winter Showsta 14-15 joulukuuta. Oletko jo kuullut Big Wheels The Winter Showsta? En oo kuullut. Ei ole itse kuullut. Itsekin jyväskyläläisenä olen kuullut. Tämä on ihan uusi juttu, mutta luultavasti tulee ihan käytyä sielläkin. No enpä oo kyllä kuullut. Big Wheels The Winter Show on uusi koko perheen harrasteautonäyttely Jyväskylän paviljongissa 14-15 joulukuuta. Miltä kuulostaa? Tää kesällä aika suosiossa, että luulis, että silloinkin on porukkaa kiinnostuneita näistä autoista. Ihan hyvä juttu. Ja sit kun talvella harvemmin on mitään autotapahtumia, niin hyvä jos on. Loistavaa, kun laajennette sinnekin ja on sitten talvellakin joku tapahtuma, että ehdottomasti kiva. Se sitten vähän kohdistuu tuonne Keski-Suomen puolelle. Sitten tosi kiva, että näille harrastaja-autoille ja näille vanhoille autoille ja vehkeille on sitten omia tapahtumia. Mukavaahan se on, että muutkin paikkakunnat pääsee tähän iloitteluun mukaan. Nähdäänkö Winter Showssa? Tämä ihan mielenkiintoiselta kuulostaa. Mahdollisuuksien mukaan, jos vaan pääsen. No, mahdollisesti. Joo, pitää miettiä. En osaa vielä sanoa. Kyllä, aion olla katsomassa, että minkälainen meininki siellä on. Tää on loistava paikka aina tulla. Tulkaa tekemään.